Eli perjantai-aamu on tässä lähtenyt jo käyntiin ja nyt ollaan pakattu jo tavaroita ja lähdetään täältä meidän parvekkeelta täältä mahtavasta näköalasta. Ja aivan älyttömän kuuma, siis onneksi on vähän pilviä tossa ja lähdetään kohti Mactan Sepuhan se virallisesti on, Mactan Sepun lentokenttää ja sitten illalla niin lennetään sitten Dohaan, jossa kuvataan siellä päivä ja sitten katsotaan sitten mikä sitten on tilalle, mutta katsotaan miten me päästään noitten meidän matkalaukkujen kanssa ja nyt varsinkin kun on ja sitten toi ylimääräinen kamerakin, joka pitää ottaa vähän helpommalle paikalle, että pääsee sitten kuvailemaan, niin nähdään varmaan tuossa jossain kohtaa taas. Täällä on hyvä vaalit tulossa, niin täällä on semmonen kaveri kuin Pimpo Fernandes, se on täällä suosittu, että varmaan ton nimen takia. Lähtevään siipeen, we have arrived to this side of the airport, Mactan Sepu that we will leave. And looks nice. Dunkin'. Täällä on myös jotakin syötävää, toi kärry on aina hyvä ottaa toi kärry. Ja sit jos tarvii palvelua, niin on myös palvelua, täältä saa katsoa, että onko osa niinku kiinni. Jotain on täällä. Lihaa. Nyt ei kannata mitään juotavia ostaa, koska kaikki juotavat joudutaan jättää sit joka tapauksessa ulkopuolelle ja sehän ei niinku noita nesteitä ei voi ottaa koneeseen. Hyvältä näyttää, liikenne näyttää olevan ja katsotaan. Tämmönen tehty tää katoskin tähän näin, jos sataakin, niin ei oo mitään ongelmaa. Vielä voi ostaa matkamuistoja, jotka on varmaan sopiva hintaisia. Ei oo paha hinta, 399 on musta. Ostettiin tästä vielä teepaidat, ne oli nyt tarjouksessa 300, niin eli ykkös- ja kakkosovi on, mistä voi mennä sisälle. Sitten katsotaan, että mistä ovesta me mennään. Mä tiedän, mihin Leslie meni nyt sitten ostamaan jotain. Ja täällä ei saa seisoskella ollenkaan. Täällä pitää olla koko aika menossa. No niin, eli nyt me päästiin ensimmäisessä tarkistuksessa, missä tarkistetaan liput ja passit. Eli tänne ei pääse tälle alueelle, jos ei ole. If you don't have any ticket, you cannot come inside this building. That's good, because everybody here have a ticket, they will fly somewhere. And we can see already our flight. Just we see. It's Qatar QR Doha. Oh, it's already check in open. T011. Eli siihen me lähdetään menemään. Oli vielä sitten tämmönen lisä tullut ennen kuin pääsee noille keitelle, niin täytyy tehdä jotain niitä. Varmaan tämän koronan takia niin näitä dokumentteja täytyy täyttää. Katsotaan miten me oikein onnistutaan tässä. Täällä on onneksi mukavasti, kun täällä on ilmastointi, niin vähän kuuma tuo ulkona taas. Että. Ja liikenne näyttää olevan ihan hyvin tästä. Niinku. Ja sen verran nähtiin tuossa, että lento on ilmeisesti jo puoli tuntia myöhässä, se on se arvio. Eli nyt tultiin tähän taas, sit täytetään näitä samoja dokumentteja moneen kertaan varmaan. Joudutaan ja muuten pitäisi olla sillä tavalla paperitaulu katsottu, että kaikki olisi kunnossa. Eli siinä ei tarvittu muuta kuin passi ja sitten nämä koronatodistukset, vaikka niitä ei ilmeisesti kuitenkaan tarvita sitten.
kotimaassa. Ettei tarvii noita rokotuksia olla, mutta tota, ne nyt oli. Ja sitten tota, Lesliltä vaadittiin toi oleskelulupa, koska muuten noi vaatimukset on toisin. Näillä mennään ja nyt täytellään näitä lappuja. Ei oo mitään kiirettä tässä. We have a time. We will fill up some forms and then we go check-in counter, leave the luggages and then we go look the flight to Doha. Customer name. Koska printeristä tuli noi liput jo ulos, nyt on katsottu uudestaan taas noi kaikki todistukset ja kaikki. Ne katsotaan aika moneen kertaan, ettei tästä pääse läpi millään. Ja nyt me näytettiin pelkästään noita keltaisia passeja ja niillä pääsee sitten, ettei välttämättä tarvii sitä EU-direktiivin mukaista passia tai tota koronatodistusta, koska ne katsovat vaan noi. Ja katsoin tuossa naapuritiskilläkin, ne näytti vaan tuota keltaista, mutta eikä se nyt haittaa, jos se on printati. Eli Leslie ei nyt saanutkaan sitten tuota lippua ja nyt ollaan selvittää sitten, että tota, pitääkö maksaa toi vero. Se menee niin, kuin niin, että tavallaan toi on turisteille toi vero ja hänellä on toi residentti, niin presidentin ei kuulisi maksaa sitä, mutta siinä on joku tietty aika raja, milloin se täytyy maksaa. Katsotaan nyt, miten se tulee. Siinä on 5-6 henkeä oli tuossa selvittämässä ihan niin kuin taas ensimmäistä kertaa joku lentäisi. Tarkistettu, eli saatiin noi paperit kuntoon, we get the documents ready, so we don't have a, and now we can check. Where is our wait? Wait! Oh, so fast, we need a wait. What is the check-in gate? It doesn't change, it's 14:20, so we have a time to go eat. Only 4 minutes. Siva, cigarettes, Hennessy. Everything, all the restaurants is closed. You see, all the restaurants are closed. I need to put this to. Eli all restaurants is closed this moment. Kaikki ravintolat on tässä kohtaa ainakin kiinni. Tässä olisi kaikkein parhaimmat. Voi olla, että me ei saada mitään ruokaa nyt. Mattan beauty. Joo. It is no. What, I don't know what gate. I think it's international domestic. Oh, damn. We would love to help. Päivä on täällä niin kuin. Tässä on nämä samat lapset, mitkä oli tuolla vuoristossa ja nyt täällä on. Sentään jotakin syötävää. Ei varmaan paljon vitse. Sekafredon kahvia. Ja sämpylä. Noihän on hyviä meiteksi. We check. First we check. Tää on kiinni. Otetaan varmaan tommoseen juustosämpylä. Katsotaan mitäs täällä on muuta. Täällä on jotain hyvää ruokaa. Katsotaan. Gate 14-15 ja katsotaan, tossa on Doha. Gate 15. Gate 15, se on tuolla noin. Eli miten meni, helposti meni tänne? Joo, se ei tarvinnut paljon dokumentteja. Ei ole paljon. Kaikki dokumentti moneen kertaan. Niin. Elikkä me mennään tohon syömään sitten. No niin, jupi. Kyllä. Hän maksaa. That's good. Mulla on. Tuolla on jotakin koneita jo tuolla näkyy. Ei ole paljon vaihtoehtoja tässä. Tuossa on iso keittiö. Katsotaan mitä heillä on tossa. Otetaan tota kahvia, juustosämpylä. Katsotaan mikä hinta on. 300. Eli tonnilla sai semmosen juustopatongin ja kahvin, teen ja veden ja sitten oliko toi vielä joku kolmio leipäkin. Thousand pesos. And now we are waiting. We will
soon go to passport checking and like that, then we can continue to fly to Doha. Start to be like 3 o'clock soon. And we can see here the quite many flights arriving, and so it's and they also preparing new air this field. Elikkä tässä liikennettä jonkun verran, ja näköjään tuolla on rakennustyömaa käynnissä, että siellä tehdään uusi toi pohja kokonaan, niinku kenttä. Kenttä tulee tonne noin uusi, että sehän näyttää hyvältä. Että ei, ei tässä niinku lentokenttänä ole mitään ongelmaa tässä, että tää on ihan ok. Että tietysti kaikki kaupat on vielä kiinni, kun ei sitä liikennettä ole niin paljon kuin tänne on ajateltu, ja sitten myöskin se, että ehkä se on turvallisuussyistäkin suljettu. Ja tuolla nyt mennään varmaan paikalliseen, eli Manilaan tästä lähtee paljon koneita. Onko tunnin välein menee vai? Kyllä tästä tätä liikennettä. Tuolla on Air Asia, Cebu Pacific, sitten on yksi Cebu Pacificin potkurikone, sitten on joku tämmöinen Scoot.com, Philippine Airlines on 2, eli täällä on 2, 3, 4, 5, 6 koneetta näkyvissä tässä. Että. Ja tuolla näkyy vielä niin kuin noi pitkän matkan koneet on sitten, että nämä on niin kuin paikalliset tässä. Tästä me jatketaan tästä, kun saadaan kahvia vähän jäähdyttää, on vähän kuumaa. Että. Soon we will continue. Never first drink this coffee, it's so hot. Se mikä on joka paikassa tärkeetä, niin on aina vessat, ja ne löytyy täältä toisesta siivestä, missä olisi normaalisti ollut sitten jopa spa ja sitten Burger Kingit ja kaikki systeemit, mutta nämä on nyt kiinni. Vessat tosiaan on tärkeet, ja vessat oli ihan siistit ja hienot ja kaikki toimii, ettei mitään ongelmaa. Mennään tonne immigrationiin, eli tulee toi uusi jonotus ja passin tarkastus. Ja sitten oliks Lesilla on sit vielä jotain muita papereita. Ja mun mielestä täällä on 2 porttia, 14 ja 15, mitkä on, lähtee ulkomaille. Niissä on toi passin tarkastus. Tää muu osuus on kotimaan lentoja. Niitä näyttää lähtevän, tai lentoja yleensäkin näyttää lähtevän 20 minuutin välein täältä. Että kyllä täällä ihan liikennettä on, ei täältä ulkomaille kyllä ollut kuin Istanbuliin, ja mikäs se nyt oli se, joku toinen paikka oli tossa, mikäs tossa nyt on, Doha, sitten oli Dubai ja Istanbul, ja sit ei paljon hirveästi muuta, sitten oli Singapore, joka lähti just, siinä oikeastaan ne maat on, tossa toi Istanbulin lento on yöllä 2.25. Siihen on sitten vielä aikaa. Dubai ja 19.25. Loput on näyttää olevan Manilan lentoja. Tähän mennään sitten jonottaa ja katsotaan passiin, minkälainen leima. Meillä oli epäilys tuossa, että leima oli niin epäselvä, että siitä ei oikein saanut selville. Sitten me otettiin toi lentolippu, ja sitten sähköinen lentolippu vielä tarkistettiin, että päivämäärät täsmää. Sitten passit, ja siinä oli aika paljon mitä jäi epäselväksi. Silloin ei tarvinnut sitä veroa maksaa, siitä se vaan oli kiinni. Eli seuraavana passin tarkastus, immigration, sitten no exit, after we have a check the immigration, check the passports, and then we don't come back today. No niin, eli nyt on passi tarkistettu ja muut paperit. Did you give that document that you fill up? Joo, hän otti myös jotain dokumentteja, mitkä oli noille niin sanotut omat dokumentit, ja tuolla niitä lentokoneita menee sitten. Ja nyt me odotellaan tässä sitten niin tunti, reilustikin yli tunti taas. Tää on pelkkää odottelua, että aika lämmin täällä on nyt taas. Miltä näyttää? Saadaanko bensaa tankkiin, ja aika nopeasti tulee toi vaihto, ettei tässä ehdi, kun mites se nyt on 17.10, alle tunnissa pitäisi tyhjentää koko kone ja täyttää se uudestaan.
Aika kiireellä menee kyllä. No niin, nyt päästään lähtemään. Boarding. Zone 1, boarding. You go to the gate, Leslie. Stair. Zone 1, ma'am. Zone 1, sir. Please prepare your boarding pass. Thank you. Ai nyt siirryttyinkin business class. Hello sir, good afternoon. Thank you sir, and have a pleasant Thank you. Ride. Siellä meidän kone odottaa. There is our plane waiting. People are waiting. So we go. Näin tullaan taas jonottaa seuraavaan paikkaan. Lapset menee toista reittiä. Peter. نود أن ندعو الآن المسافرين أصحاب المنطقة رقم 1 إلى الصعود عبر البوابة رقم 15. جميع المسافرين الآخرين مطلوب منهم لطفاً البقاء جالسين حالياً. الرجاء تجهيز بطاقة الصعود وجواز السفر للتدقيق. Ei varmaan pääse. Pääsin menemään ilman tota noin. Muistatko tämän paikan numero 36? Nyt mene. Miten muu? Vain lippu, näytä lippua vaan. Show the ticket, not the passport. No niin, nyt on oikein. Tuolla se on. Koko perhe tulossani. Passengers on Qatar Airways flight 925 to Doha Hamad. Thank you for waiting. We would now like to invite passengers with 72 to board through gate. Thank you. Nice. No niin, nyt tuli putkesta läpi. Täällä on. Kuinka pitäisi hyppiä varmaan näin? Tästä on mennyt joku jänis. Jänishän, no jos se on lentokoneessa, niin sehän tarkoittaa sitä, että se on mennyt ilman lippua. Petron, fuel. Ja now it's exit. You can still exit if you want. Here is the emergency exit. Vielä viimeiset metrit ennen kuin olemme lentokoneessa. Qatar. Kohti Dohaa. Tunti. Yli tunti myöhässä. Sillä ei ole nyt meidän kanssa mitään merkitystä, koska meillä on tota Dohassa määränpäät nyt tällä kertaa. Ja jatketaan sitten. Siellä kapteeni muuten laittaa jo hiukset kuntoon ennen kuin lähtee. Toivottavasti tuli bensaa riittävästi, päästään myös vastatuuleen. Jännä on, täällä on yksi ovi tossa, se on kiinni. Thank you.
vielä kertaalleen varmaan pitää tarkistaa toi 36E ja 36F. Sitten kannattaa katsoa, kun varaa lippua, niin ottaa tuon Zone 1. Se on yleensä koneen takaosassa. Siellä näin. Täältä pystyy ohjaa tätä kävelyputkea. Täällä on myöskin kamera ja täältä se tulee. Nyt katsotaan, tuleeko meille kuvauskielto. Tämä on Dreamliner 787 Boeing Dreamliner. No. 36. Mun piti mennä toiselta puolelta. Leslie, mä joudun mennä toiselta puolelta. Se joudut itse nostaa laukun. Hello. 36F. Ei, me ollaanko sä kumminkin keskellä? 36. Se on, pitäisi olla koneen takaosassa. Miten on joku voinut päästä tänne? Ai niin kuin lasten kanssa pääsee tänne. Silloin tulee tää pysähdys tähän näin. Koska muuten kaikki menee zone ykköseen. Jos on näitä lapsia, niin sitten mulla oli toi F ja sulla on E. Sä oot keskipenkissä, 36. Sä voit laittaa laukut tälle puolelle. Tää meni jo sitten jo. Ei siellä mitään väliä, tää jono seisoo täällä. Ja yhtä paljon nyt sitten. Ja onks täällä edes mitään näyttöjäkään? On täällä jonkinnäköiset, joo. Elikkä 3, 3 ja 3 on niinku nää istumapaikat. Sitten tulee niinku 9 aina yhteen riviin. Onks tää nyt vielä edes? Ei, tää on nyt zone 1. Kyllä. Lesliehän on tuolla jo. Siinä on 36. Se on toiseksi viimeinen paikka. Mä yleensä otan aina takapenki. Eiku, onko se viimeisin paikka? F on tällä puolella ja Leslie menee sitten onko se niinku pitäis olla nyt sitten, niin kuinka monta laukkuu siellä nyt on? Kaikki laukut menee tohon väärälle puolelle, se menee tohon T-penkin puolelle nyt sitten. Tästä päästiin tulemaan, eli katsotaan nyt sitten 36 ja D. Täällähän on tuttuja. Täällähän on tuttuja. Miten menee? Hyvin menee. Hyvin menee vai? Katso tänne kameraan. Sano, menikö helposti tulla Filippiineltä tänne lentokoneelle? Me ollaan katsoa takapenkissä. Ja meillä on kumminkin täällä tilaa täällä näin. Mä oon aina varannut takapenkin, koska meillä keittiö on tässä. Me saadaan tästä hakea juotavaa ja myöskin vessat on tässä, niin kaikista paras paikka. Sitten on ottanut tän käytävän paikan, että saa jalat tänne näin. Sitten levitettyä tänne käytävälle. Et totta kai tässä, kun tää on takapenkki, niin täällä on myös enemmän tuommoista liikennettä. No niin, nyt may we remind you that for safety of all customers, you require to wear face mask during your entire journey. Before we begin our descending to Doha, I will update you with the latest weather, and until then, please make yourself comfortable and enjoy our world-class service. I wish you a very pleasant journey aboard this Qatar Airways flight. Thank you. No niin, nyt ollaan päästy jo vähän lentoon, ja meillä on nyt näitä Pretzels ja näitä saa lisää. Meilläkin on näitä nyt useampi paketti. Sitten me otettiin juotavaksi appelsiinimehu olutta, mikä on Budweiseria, ja sitten kolaa. Elikkä noissa oli toi kola on se pikkupurkki, niin siinä ei ole kauhean paljon, mutta totta kai voi pyytää sitä lisää. Mutta näitä meillä on nyt useampi pussillinen, ja näitä on jo syöty pari pussia tässä.
teillä mennään. Matka on ehkä menty joku tunti. Ehkä tunti 10 tunnista ollaan menty. Vielä tässä on vielä, katsotaan tätä elokuvaa tässä. No niin, nyt ollaan päästy tähän lounaaseen ja mulla on tää pihvi, polaa, kakkua, jotain riisikakkua, jotain jälkiruokaa, mikä on aika hyvä, ja sitten vettä. Leslillä on rice, riisi ja kana ja muut kaikki lisätarvikkeet. Ja nyt on lentoaika on jäljellä vaivaiset 8 tuntia, eli me on tultu jo 2 tuntia ja mä yritän ratkaista tätä sudokua, mihinkä menee varmastikin sitten enemmän kuin 8 tuntia. Eli täällä näkyy meidän kartta. Ollaan jossain meren päällä. Ollaanko me menossa? Onko Vietnamin eteläpuolella? Mennään. Varmaan aikataulun mukaisesti 10 tunnissa. Näillä jatketaan näillä eväillä. Yes. No, päivä, ilta, kumpi se on? Päivä tai ilta, jompikumpi. Nyt joudutaan syömään. Ollaan jo päästy sitten jo aika pitkälle ja nyt tuli aamupala. Se on kanarulla ja tuo omenamehu. Kahviakin saa ja teetä, mutta katsotaan mikä tulee Leslille. Leslille tulee sama. Toi aikaisempi toi ruoka, niin sehän oli aika hyvä. Ruoka oli siis todella hyvää ja maittavaa, ihan ykkösruokkaa. Ja tääkin tässä mikä on, niin tosi hyvää. Tässä on all day snack ja sitten toi omenamehu. Niin aika kuoppainen matka ollut, että Lesli on nukkunut aika hyvin 7 tuntia. Sille tuli samanlainen luultavasti. Nukuitko hyvin? Joo. Sleep well. Yeah. 7 hours. Your trip is only 3 hours. My trip is 10 hours. 10 tuntia on se liian pitkä matka täällä kyllä. Hyvin se meni. It's 45 minutes past the hour of 11 in the evening. For safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has completely stopped and the seatbelt sign is switched off. Please take care when opening overhead storage compartments and ensure that you have all your personal belongings with you and travel documents as you disembark the aircraft. Remember that smoking is not permitted until you are within a designated smoking area. Bussia. Mm-hmm.
konehan oli melko täynnä ja tämähän on 100 paikkaa enemmän kuin normaalisti suurin piirtein. Koska nyt tällä hetkellä nämä tälle suunnalle tulevat lennot vetää paremmin kuin aikaisemmin. Johtuen tosta Venäjän yli lennoista, jotka ei ole nyt sallittuja. Ruoka oli tosi hyvää ja matka meni joutuisesti. Ja nämä, tässä on niin kuin nämä uudemmat näytöt, niin nämä on niin kuin paremmat, katsoa jotain elokuvaa esimerkiksi. Ja sitten ihan hyvin siinä meni, että tilaa saisi olla pikkusen enemmän noissa penkeissä. Yleensä näissä Aasian maihin menevissä niin on nämä Aasian mallin penkit, eli ne on vähän pienemmät nuo jalkatilat taas. Ne on tehty 150-160 senttiselle. Silloin näitä penkejä tulee tähän vähän enemmän ja penkit on vähän lyhyemmät. Huomasin silloin kun me tultiin, niin tietenkin se oli eri merkkinen ja mallinen konekin, niin silloin erilaiset. Tässä on business class. Thank you. Täällä ollaan 17 astetta on lämpötila ja bussi on tossa. Aikamoiset moottorit. Näin läheltä katsottuna niin on vähän isompi kuin bussi. Tuuli on aika kova tuuli. Ja nyt yritetään mahtua tuonne bussiin. Mennäänkö tuonne taakse, niin bussin takaosa. Siellä on tilaa tuon takan. Eli ne, jotka ensimmäisenä menee bussiin, niin ne tulee viimeisenä ulos.